No niin, moro. Eli ollaan tää Kilon tämmösellä pikkusella parkilla. Ja päätettiin ottaa tästä meidän pikkuinen Flattis Game of Schools. Tosiaan säännöt on se, että vuorotellen tämä temppu, eiks vaan? Joo. Ja jos ländää, vuoro siirtyy silti toiselle. Joo. Onks meillä yksi riidu? Otetaan silleen, että ei oo riidu, mutta on se vika toinen. Et sitä ei saa käyttää muissa tempuissa aikaisemmin. Okay. Eli vika temppu ainoastaan kaksi yritystä. 1, 2, 3! Mä aloitan. Mä pistän flätit kolmonen vippi. Ai. Mä vedän sataset feikki manu ja sataset vippi ulos. Nice. Aijaa. 1-0. Jees, eli mun trikki ois satanen tupla. Älä nyt vii! Minä mä vedän. Tähän kohtaa semmonen pikakäos. Kyllä. Ok! Mä vedän DS-vippi feikki ja DS-vippi ulos. Voi vittu nyt! Okei, nyt kusee aika vahvasti tää mun skuutti ei yhtä onnistu. Mutta mä vedän sellaista, että pistän niinku pivot satanen feikki baari manual femma. Mä vedän kolmosta pippi flätiltä. Mäkin vedän kolmosta pippi flätiltä. Vedän tupla hiili flätiltä. Haistakaa paska. Mistä nyt sen satasta tuppat? Okay, tupla hiili flätiltä. Ai, nyt saa nähdä, että ländääkö anto vai ei. Kolme, kaksi. Ja mun trikki on feikki slider. Satanen feikki slider, satanen vippi ulos. Nyt vedetään koitan nyt tupla downside vip feikkiä ulos. Hei meillä. No, aika sketsi oli toi Antoni. Okei, mä pistän pivot ja sit femmat.
Ai ai. Joo, mä vedän back decade flatil. Ai helvetti, kun mä... Eikö vain chili, meidän rakas kuvaaja. Shout out sille. Mä pistän Frona kolmonen full cabi siis. Siis Frona satanen full cabi. Niin, joo. Määrätempo. Joo, niin siis mä pistän siitä full cabis tulos downside. Tuo on ihan mahdoton näkö. Voidaan sata sen full cabi ulos ja siitä satanen ulos, mitä vittu. Ai vittu! Oh. Lähti varmaan varvas oikeesti irti. Nyt jos sä voit. Sen meis pistää nyt sen fake slider satanen vittu. Kaikki ländänyt tuolla. Oikeesti kuvaa. Kuvaat siis. Okei, mä vedän sataset, sit backi dekade fake ja sit ulos. Ja sit sit tupla fulke vippi. Mun trikki, eli tota mä pistän niinku sataset, sit mä pistän siit feikki manu vipi. Ja siit satana. Ai saa. Se sama sataset feikki mäkki dekade ja ulos. Nyt se feikki slider ja satanen vippi. Oh, yes! Mä vedän sataset. Sit mikä vittu? Mikä vittu on? Satas niinku... Ai se tupla full cap. Ei ku ulos niinku... niinku satas nose manuaali ja sit niinku femma. Mikä vittu se on? No se on... Mikä se, kattokaa, se vetää semmosen niinku... NS nose femma. Sit ulos. Vähän niinku vedi sen manu femma. Meidän vikaks tempuks wheelie vip. No luulet se. Me testaa tota full cap vippi. Vielä on vika. Miu, miu, miu. Voi. Onko? Mä pidän se sama. Sataset. Siit niinku sataset nousmanuali ja siit niinku. No toi oli vähän kyseenalainen. Tuomaristo eli minä olen sitä mieltä, että otetaan toi eka hidastuksen. No siinä tänään, että se hidastuksena. Susta niinku pitää leikata se silleen. Joo, joo, joo. Silleen, niinku, silleen movie makerin silleen. Niin. Ja tota, mun mielestä, koska siinä näkyy selvästi, että takarengas osuu maahan sen vikan satasen kohdalla, mä ehdotan uusinta, on tuomariston päätös, uusinta. Mistä kolmoset manuaali, huom, breakless, ja siitä kolmonen. Ai, kun ois päässy hoppaamaan. Sama temppu kuin viimeksi.
Eli voittaja on Anton Saari, paras ja itse mestari Saari. Ei ku siis sori, tää on voittaja, mä oon vaan tämmönen looseri tää takana. Tää lyö itse. Voittaja lyö itse. Ei kannata, se voit saa. Joo, eli 5-4 päättyy. Kiitti, että katoitte. Ja oli ihan kiva pelata hassun tyypin kanssa. Tässä on täällä vielä pari iltaklippiä tälle kevennykseksi. Kiitti kun tsiikasta ja hyvä peli. Moro. Kiitos, kaveri. Ole hyvä. Sus on itikka aina kun tapaan sen. Kiitos. No niin, sit kuva. Laske. Vedikö se nypi? Näin, ensimmäinen näin ikinä. Jätkät, kattokaa tääkin. Ja kreditit ihanalle kuvaalle. Chiliaka Viljala. Kiki. Kikeli hiiri. Mitä vittu?